Vautsi, sokeria päällä, kreemiä sisällä. Mitä noi oikein on? Kas Ben Siskovis, vanha kunnon herkkusuu. Mä... paikallinen Ronitsa siinä on. Mä otan... taikina ja vaniljakreemit sisällä. Mä otan semmosen. Semmonen. Joo. Anne, kasarahaa. Kiitos. Kiitos. Vautsi. Huomasitteko te? Joo, moi, niin kuin näitte, ollaan täällä Porissa ja täällä on tää Suomi-areena. Oli semmoinen paneeli, missä puhuttiin perustuslakikysymyksistä ja siellä professori Kaarlo Tuori oli sitä mieltä, että Kimmo Sasi ja minä voitaisiin vähän miettiä asioita tarkemmin, kun on menty käyttämään erilaisia kriittisiä ilmaisuja näistä tietyn koulukunnan perustuslakitulkitsijoista ja on esimerkiksi käytetty ilmaisua perusoikeusfundamentalismi, joka ilmaisu on syntynyt oikeustieteellisessä kirjallisuudessa kahdenkin professorin käyttämänä, eikä ole mikään minun keksimä termi. Mutta kun tätä toivottiin, niin olin itse asiassa itse jo etukäteen aikaisemmin päätynyt siihen, että en käytä enää ilmaisua perusoikeusfundamentalismi, koska on kaksi hyvää syytä, miksen sitä enää käytä. Ensimmäinen on se, että se on selvästi koettu loukkaavaksi ja aiheettomasti, sanoisiko, ääriajattelun edustajaksi leimaavaksi. Ja tämä, vaikka termi tulee oikeustieteellisestä kirjallisuudesta, niin on hyvä syy sinänsä olla tätä termiä käyttämättä. Toinen syy on kuitenkin se, että olen huomannut, että monet sellaiset henkilöt, jotka eivät ole niin tarkkaan perehtyneet tähän perustuslakikeskusteluun ja tähän liittyvään tulkintaoppiin, ovat tulkineet aivan virheellisesti sen, mitä esimerkiksi itse olen tarkoittanut, kun olen puhunut perusoikeusfundamentalismista. Huomasin, että Anu Koivunen, tällainen sinänsä arvostettu mediatutkija, Pressiklubissa esitti aivan omia teorioitaan, mitä ne, jotka käyttävät hänen mukaansa termiä perustuslakifundamentalismi, joka on siis väärä käsite, niin mitä ne muka tällä käsitteellä tarkoittavat. Ja myös Aamulehden pääkirjoittaja päätyi suunnilleen sellaiseen ajatukseen, että ne, jotka tämmöistä termiä joistakin valtiosääntöasiantuntijoista käyttävät, niin ovat muka sitä mieltä, että perustuslakia tulkittaessa ei ollenkaan tarvita juridista päättelyä, että riittäisi vain, että käytetään tervettä järkeä. No tietystikään minä tai kukaan muu, joka tätä käsitettä on käyttänyt, ei ole mitään tällaista lähellekään sinne päinkään tarkoittanut. Eli en käytä perusoikeusfundamentalismi-käsitettä tästä koulukunnasta. Mutta se nyt on aivan eri asia, että edelleen olen sitä mieltä, että meillä on eräitä perustuslakiasiantuntijoita, jotka aivan liian kireästi ja tiukasti tulkitsevat perustuslakia, minun mielestäni virheellisesti, ja myös perustuslakivaliokunnan tiettyjen lausuntojen valossa virheellisesti. Ja näitä tulkitsijoita voisi kutsua vaikka sitten liian kireän perustuslakitulkinnan edustajiksi tai liian kireän perustuslakitulkinnan koulukunnan edustajiksi. Tätä keskustelua perustuslakivaliokunnan tulkintakäytännöstä ja perustuslain oikeasta ja perustellusta tulkinnasta on tietysti hyvä jatkaa ja pitääkin jatkaa. Ei kukaan, ei myöskään perustuslakiasiantuntija voi vapaan keskustelun isänmaassa olla sellainen taho, jonka tulkintoja ei voitaisi arvostella. Mutta käytäköön keskustelua näistä argumenteista, näkökohdista, perusteltakoon niitä asiallisesti, siinä ei tarvita todellakaan käsitteitä, jotka sitten jotkut kokevat hyvin jopa loukkaaviksi tai ainakin aiheettomasti leimaaviksi. Tämä tällä kertaa. Terveisiä täältä Porista, jossa siis Ben TV Pori Special pantiin nyt purkkiin. Moi! Jokohan tätä nyt saisi syödä? On tosi hyvä. Nam nam. Siellä on loistoseuraisijat, kannata tulla pois. Ei kannata tulla pois. Pysyt siellä. Mulla on kädet niin täynnä. Muuten kyllä. Best.